rushing through my veins. Got me going off insane. I'm feeling like an animal. No niin, tervepä terve! Meikäläisen nimi on Jon Toloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tää video aiheena on lauantai 22. Joo. Kyllä. Tänään olisi periaatteessa ensimmäinen lauantai, mutta tänään on jo toinen lauantai tänä vuonna. Ensimmäinen lauantai oli se, kun uusi vuosi vaihtui. Joo. Pyykit taisi tulla. Että joo. Hankala saada puhelinta tonne tikkuun. En tiedä, miksi on niin vaikeaa saada yhtä puhelinta yhteiseen tikkuun. Joo. Oi. Joo, nyt on lauantai. Tammikuun toinen lauantai. Joo. Kyllä. Ajatellaan. Toinen lauantai huppu. Pian tämä tammikuu on
kohta ohi. 3 viikkoa enää. Joo. 3 viikkoa enää tammikuuta. Ottakaa pikku hetki. Pitäis kai jossain vaiheessa syödä jotain. Ja niin. On. Ja sitten viimeinen viikonloppu, joululoma. Joo. Sitten taas maanantaina töihin. Joo. Töihin mennään. Maanantaina. Et. Joo. Vois maanantaina tehdä pitkä vlogi maanantai aamuna. Ehkä tunnin. Tunnin vlogi. Joo. Kyllä. En tiedä, mitä mä tänään meidän tehdä. Aina ei TikTok-live tulee aina kello 17. Höpöttely-live tulee. Ja huomenna taas laululive. Et. Odottavissa. Lumisadetta noin kello 12 on ollut laitilla. Joo. En mä tiedä miksi porukka nyt rupee kysymään, asutko laitilassa? Asutko laitilassa? Varmaan pitää laittaa sijainnin tohon video, kun yle välillä tulee laitettu sijainninkin tohon. En tiedä miksi porukkaa kiinnostaa, että missä mä asun. Et, joo. Joo. Mutta hyvää lauantaina teille kaikille. Mä rupeen tästä syömään, ruokasuun lyömään ja niin poispäin. Se oli sitten. Moro.
Ei ole paikka katsoa, mutta kiva, jos haluat nähdä hauskoja videoita. Joo. Tilaa kanavaa.